Hirvi. Onpa ton läskön maistamassa täällä jouluaitta Hershilliä. No niin, otetaanpas niin hiljaa kullekin. Ja siitä auki purnukka. Kyllä siinä vähän semmonen herry, Datsun herry tuoksahtaa. Hyvin tällaista tummaa soosia siinä on. Vitti hirveästi tässä. Ei tipu pitkin pöytiäni. No, kokeillaan maistaa. Hyvin tämmönen vähän makeahko silli. Hyvin tässä on kyllä soosissa makua. Pelkkää soosia siitä ryystetään vähän. Joo, tämä kyllä sopii. Mun mielestä oikeinkin hyvin tähän. No, ihan maukas. Arvosanaksi voisi antaa 3,5/5. Minä kyllä jo tykkäsin. Mutta jotta ruoka ei olisi niin liian terveellistä, niin otetaan pieni jäätee. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.